Sevettijärven rantaa kirkon luota. Onks täällä sellaista? No toi ihan jalallinen. Kato, niinpä se on juu soikot täällä. Ja köyttä on ja verkko. No se, tästä me nähdään miten ne on elänyt. Käsilakkuvaa. Siinä on pyykkipunkka. Joo. Siinä on rekki. Joo. Mikä siinä? Siis kaikki se mitä katot elämiseen tarvitaan. Hetkinen, tää nää oli noita poron länget. Ei oo ämmänlänkiä. Ei ämmänlänkiä, joo. Mikä? Ämmänlänget. Ämmänlänget. Ne semmoista, kun kantoivat tässä. Ai juu juu. Niin, että ne sangot tossa niin. Sitten. En mä oo kuullut tommoista. Kampaus ihan sekas. Aha, siinä on kangaspuut sitten. Siinä on paavali. Tässä on tämmöinen matkikäs. Missä se löytyy se tieto? 360, joo. Yläkeskus on se vettä. Ja kattokaa tätä vettä. Onko verkeä? Ei, nyt tähän kasvu hyvä.
On se Näätämöjoki, joka lähtee Inarijärvestä ja laskee Jäämereen tässä. Täällä on siellä.